No niin, terve terve. Tässä on taas Korrelin uusi video. Ja tällä kertaa videon aiheena on uusi, uuden uutukainen Dragon Shinobi Classi, joka on tällä hetkellä itselläni rank 7. Ihan ensimmäisenä tässä kuitenkin näytän yhden aseen, jonka sain tänään pitkästä aikaa tuosta Wheel of Doomista. En ole pitkän aikaa siis saanut siitä mitään asetta ja tänään sain sitten melko harvinaisen, mutta en nyt mitään superharvinaista, niin Doom Gauntlet Reversin. Kuten jotkut ehkä huomasivatkin, minulla oli, tai on tämä yhden käden ase ollut aikoja sitten jo, sain melkein heti alussa, kun aloitin pyörittelemään tuota wheelia, mutta nyt sain tämän kahden käden, joka on minun mielestäni paljon hienompi. Erikoiseksi tämän siis tekee se, että tämä on punaisen värinen, alkuperäinen hän on sinisen värinen, ja se on voisin oikeastaan sanoa sitä legion aseeksi. Se on aika paljon legion ase, muistuttaa legion asetta. Tai en ole ihan varma, mutta aika lähellä legion asetta se kuitenkin on, minun mielestäni. En ole ottanut sitä selvää, onko se legion ase vai ei, mutta sovitan, että se on. Tai ainakin lähellä. Eli katsokaa, katsokaa ja ihan alkaa. Noin. No niin. No tosiaankin, mennäänpä tähän itse klassiin sitten. Ja mistä sen saa. Eli tosiaankin, join Underground Lab 337. 1337 siis. Ja sen saa joko ostettua, ei täältä, mutta siis tästä sen saa ostettua esimerkiksi 2000 Adventure Coinsilla, ja tällä hetkellä sitä ei ole järkeä ostaa, koska tätä sen saa aika nopeasti. Itselleni meni niiden tokenin hankkimiseen 1–2 tuntiin. Toisaalta minä myös vähän siinä tein muutenkin, kun pelasin Adventure Quest Worldsia. Sähläsin kaikkea YouTubessa ja olin ja kuuntelin musiikkia. Ja vaihtelin biisejä. Tässä on Dragon Shinobi Armori. Myös se täytyy ostaa aseella. Dragonin ja kuorin, Dragonin ja huudin saa myös merkittyä. Ja nämä aseet saa merkittyä myös merch. Itse ostin tosin nämä aseet, koska minusta ei ole järkeä kerätä niitä tokeneita, koska nämä on siis näitä varten, koska ne on esineitä. Mieluummin ostaa nämä sitten, kun nämä on loppujen lopuksi halpoja. Ja jos joku on sitä mieltä, että tämä on aika kallista 200 Adventure Coinsia, niin sitten kannattaa hankkia kyllä merkinä, mutta nämä ehkä kannattaa ostaa Adventure Coinsilla kuitenkin nämä kypärät, jos ei tykkää aseita ostaa. Eli tässä on Merkeshoppi, tämä maksaa siis 300 tokenia ja Fury of the Dragon, ja nämä maksaa 100. Eli suosittelen todellakin nostamaan aseilla sitten. Vaikka nämä onkin helppo saada ja nopea. Nämäkin on 60, mieluummin maksaa sen 65 Adventure Coinsia näistä. Mutta ei sen enempää, minä siis ostin tämän. Kuten sanoin, ostin tämän aseilla ja tämän aseilla ja tämän sitten tokeneilla. Ja tuota noin. Tässä ovat questit. Questit sitten, itse käytin näitä questeja ja tuota Dragon, anteeksi, Doom Overlordia ja taas minun näitä afkaa ja ukkeleita, jotka auttavat minua pitämään, no, he auttavat minua kuitenkin. Ja siis todellakin tästä saa yhden tokenin, se on ilmaispelaajille ja tämä on memberiltä, mistä saa kaksi, eli kannattaa ottaa molemmat päälle. Ja sitten menet tekemään questia. Minä näytän, että mitä se questi tehdään ja missä se voi tehdä. Otetaan molemmat tästä. Ja sitten otetaan vaikka, päästään nopeammin, kun minä otan tämän tähän. Join Underground Lab B. 337. 1337. Tottunut sanomaan, että 337. Täällä on siis, että hirviöitä, joilta saa näitä esineitä. Minulla on tämä klassi päällä, joka se haittaa mitään. Tämä pitäisi aika nopeasti mennä. Klassi siis on overall ihan hyvä. Kehitä sen rank 10. Tietysti. Minä tykkään tästä klassista erityisen paljon. Kerron klassista kohta lisää. Ja katsotaan sitten, onko täällä muualla hirviöitä. Tuossa on Invisible Ninja. En ota sitä nyt.
Taisin nyt tappaa nämä jo. Katsotaan. Ei ku pitää tappaa. No. Back. Tuosta on kaksi tullut jo tuohon. Ja tähän on tullut jo neljä. Sitten mennään tuonne Battlegoniin. Itse mä teen näin. Menen tänne, sitten menen tästä tänne, sitten menen tästä tänne. Ja tapaan näitä. Ja questi on suoritettu, mutta vedän vielä tästä näin. Nämä. Koska näytän teille yhden jutun, jonka osa varmaan tajuaakin jo näyttämättä. Niin. Ja se juttu sitten on. Nyt kerron tässä vaiheessa, juu, ollaan valmis. Tämä esine ja tämä esine stakkautuu kahteen. Eli voitte tehdä, toisin sanoen voitte tehdä tämän questin kaksi kertaa. Se tekee kaksi tokenia. Tämä stakkautuu siis kahteen. Voitte tehdä kaksi kertaa tämän questin. Ja sitten nämä esineet stakkautuvat neljään. Tuossa on nyt tuon verran. Tiesin, että tämä pitää tappaa. Noin. Kuten huomasitte, varmaan tähän ei tullut lisää esineitä, tähän tuli. Ja tämä stakkautuu siis neljään, eli toisen sanottuna sä voit tehdä tämän questin neljä kertaa, eli se on 8 tokenia, eli yhteensä 10 tokenia. Eli membereillä on suuri etu, ja kannattaa stakata siis. Minä en näistä questeista nyt en saa muuta, no saa minä näistä tokeneita, minulla ei tarvitse tilaa, ei se mitään. Se mitään nyt sitten. En suorita niitä nyt vielä. Mutta joo. Sitten siirrytään itse tähän klassiin, koska näytin äsken noin questit ja tuon shopin. Kerron tästä klassista. Mennäänpäs leiriin, missä minä tapan taas Red Dragonin, niin kuin yleensäkin teen. Tuo alas. Samalla kerron tästä klassista, että mitä tämä tekee, tai ominaisuuksia lähinnä. Todellakin tälle klassille suositeltiin paljon dexterityä ja strengthiä, mutta itse käytän siis armorin enhancementsina fighteria ja loput ovat lakia. Eli kypärä, viitta ja ase ovat lakia. Ja statsit ovat tämän näköiset tällä hetkellä. Tämän skillit ovat magical, physical, tai oikeastaan physical, magical, kuten näette, physical, magical ja tuolla lailla. Eli iskut ovat ranged, iskuja. Ja mikä tässä on vähän erikoista, niin on se, että tämä saa jokaisesta estetystä hyökkäyksestä HP:ta manan lisäksi. Eli HP:ta ja manaa todennäköisesti. Tässä lukee Restores HP as well. Mutta käsittääkseni tämä saa myös manaa. Voin olla väärässä. Ja sitten näistä vähän näistä skilleistä, mitä ne tekee. Katsotaan ensimmäisenä nämä. Passiiviset Mind Over Matter, eli nostaa endurance ja kestävyyttä 18%, ja sitten nostaa hastia 10%, eli käsittääkseni se on sitä cooldownin nopeentamista. Ja sitten damage over time effectia 30%, vahvemmaksi siis, eli tekee enemmän damagea. Ja sitten ensimmäinen isku siis, mitä se tekee? Todellakin ensimmäinen isku on tämmönen, jossa on, kuten näette, näytän teille tämän effektin. Tässä on uusi animaatio, näette sen nyt. No, ette ehkä nähneet sitä, mutta siis se ampuu tuollaisen, tai heittää oikeastaan tuollaisen piikin. Sitä ei näy oikein kunnon, sen havaitsee itse sitten, kun pelaa. Tosiaankin niin. Tämä ensimmäinen skill siis ei ole käsittääkseni damage overtime, minun mielestäni se ei ole. Siinä lukee throw deadly shadow poison tippet kunai at your target, shadow kunai will continue and damage your opponent from afar. Each throw not only increases the shadow poison's damage, but also has small chance to apply spinning dragon to reduce your target's next hit to zero damage. Eli se heittää tämmösen puukon, ja se ei ole damage overtime, mutta siis joka kerta kun sä heität puukon, niin se tekee damage overtimein tyylisesti. Sellaisella oranssilla tekstillä, mikä nousee ylöspäin, niin se tekee tuon, siis ohuella oranssilla tekstillä, mikä nousee ylöspäin, niin se tekee semmoisen damaken. Ja siis se damake kasvaa joka kerta. Itse olen tehnyt tuohon 1000
sitten damage sitä ja sellaista. Niin. Niin, eli tosiaankin tuo tekee damagea, siis se damage kasvaa koko ajan. Ja sitten tämä seuraava isku siis vie 90 manaa aika paljon, pieni cooldowni, mutta se vie 90 manaa, mutta antaa sinulle täydet HP:t. Tämä on siis strateginen klassi. Ja tämä sitten taas stunnaa sut 7 sekunniksi ja antaa sinulle manaa, mutta samalla vihollinen tekee sinun vähemmän damagea, eli pienentää damagea, mitä sinun tehdään, eli se, mikä kohdistuu sinuun. Ja tämä siis viimeinen on samanlainen kuin ensimmäinen, no oikeastaan... mulla on kertoa, että ensimmäistä skillistä, että tämä siis... Tässä on mahdollisuus myös semmoinen efekti, että vihollisen seuraava isku on 0 damagea. Eli vähentää sen 0 damagea. Tässä on samanlainen juttu, että kun vihollinen iskee suhun, niin se voi olla 0 damagea. Mutta tämä on siis ihan niin kuin damage over time, eli tämä tekee damage over time viholliseen. Tiedätte mikä se on. Hyvä, se riittää. Ja rank 10 passiivinen on käsittääkseni nelinkertainen, eli 400% niin damage over time. Eli jos kuvitellaan, jos damage over time on 200, niin damage over time on silloin 1000. Tässä tilanteessa se on nelinkertainen. Ei siis 1000, vaan 800. Tarkoitan. Juu, 800. Mutta nyt minä tapaan tämän lohikäärmeen tässä videon lopuksi. Ja näet ehkä tuon ensimmäisen skillin effektin, paitsi jos kuolen. Lähdetään sitten. Katsokaa tarkkaan. 43. 143. 192. 242. 292. 341. 341. Ahaa. Tämä ensimmäinen skilli taitaa sittenkin olla damage over time myös. Minä en tietänyt sitä ihan varmasti, koska mä olin tuolla yhdellä serverillä, missä lagas ihan älyttömästi, niin se damage over time ei oikein näkynyt. Mutta kuitenkin, nyt on 739 damage, 839. Muistakaa se, että tämä Shadow Kunai-effekti voi kadota, eli sitä kun tästä damage menee nollaan. Tuossa käyttää vähän OP:ta. Nyt siihen on damage... Shadow Kunai Fades. Nyt se alkoi alusta. Näitte äsken, että siinä oli yli 1000 damagea. En tiedä, miksi se feidasi. Johtuiko siitä, että tuli liian paljon damagea, vai johtuiko se siitä, että... Vai siitä, että en heittänyt tarpeeksi aikaisin tuota puukkoa. Tuossa oli siinä sitten. Joo, en käyttänyt tätä skilliä ollenkaan. Sitä ei tarvitse näyttää. Minä näytän sen tuolla noihin pienempiin vihollisiin. Eli todellakin hyvä klassi. Kannattaa farmata, ei kannata ostaa. Tämä menee rareksi ensi vuonna. Ja kannattaa hankkia nyt vielä kun voi, ilman aseita. Ja näytän tämänkin skillin. Kulun tänne siksi mana. Nyt te näette tämän damage over timein. Siinä tulisi 278. Tehdään tuohonkin. Liian kaukana. 1. Ja noin. Täytyy vähän kuluttaa tämä mana. No. Nyt täytyy tämän skillin. Se antaa siis manaa tiettyyn asti. Se... Jos sulla on vähän tuolla mana, niin se antaa sitten tohon asti suunnilleen yleensä aina. Eli kuten näitte, minä muutuin harmaaksi, samanlainen efekti kuin Votin, eli Vindicator of Tain, stun skillistä, eli se tunnasi minut. Joten ei mitään muuta tästä klassista sitten enempää. Tämä video kertoo tästä klassista, tiedätte mistä sen saa, tiedätte mitä se tekee, tiedätte siitä melkein kaiken. Tämä siis on, tällä on tarkoitus tappaa yksittäisiä vihollisia, eikä monia vihollisia, joten siitä vaan hankkimaan. Hyvästi seuraava videon.